Thank you.
Thank you.
Thank you.
Grazie a tutti.
claro, que eran formados y por el curso de la parte de la Michael!
Thank you.
Ambil air.
Sirpa había sido. Que me ha cuando quería dar sí, que me ha subido. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Grazie a tutti.
Oh,
Come on, man!
Ja Ilta-Sanomien 3 tähteä, MP:n numero 7, Ilkka Mäkelä. Kaksi tähteä, MP:n numero 4, Mikko Manninen. Sekä 1 tähti, MP:n numero 19, Jokke Kangasporti. Osuuspankin avainpelaajana palkitaan tänään MP:n numero 14, Sandro Saatto. Ja Länsi-Savon pistepörssissä 10 pistettä keräsi tänään numero 14, Sandro Saatto. Ja 5 pistettä numero 19, Jokke Kangasporti. Mä kiitän, että niitä tonne suoraan. Ja muistattehan, että muikunuit on yleisöteltä avattu, joten erikoisen hyviä juomia nauttimalla sinne kotiin jälkeen. Hetken kuluttua lopputulos Veikkausliigasta sekä ensimmäisestä divisioonasta. Irmeli, olen tässä. Lähdetkö käymään siellä? Lopputulos Veikkausliigasta. Porin ja Myllykosken pallo 2-2. Ja siellähän on tasoituksen tehnyt Miikka Juntunen. Lahden 6-9, Pietarsaaren Jaro 3-1, Finäärin palloon ja Valkeakoski Haka 1-1. Mitäs mestari? Rovaniemen palloseura ensin jatkoon 5-0-1. Ja täällä Rikkanshan